siinä sodan alkumetreillä syntyi tämmösiä tosi isoja, voiko sanoa hakkeriyhteisöiksi, parisen sataa tuhatta ihmistä aika nopeasti oli tässä IT Army of Ukraine -ryhmässä. Joka tarkoittaa sitä, että puhutaan nimisestä otannasta, että siellä on myöskin vihollisen toimijoita, todennäköisesti huomattavia määriä. Tilanne on nyt se, että me ollaan saanut tämmönen lista propagandasivustoja. Nää on semmosia kohteita, mitkä olisi hyvä saada alas. Tästä se hyökkäys lähtee. Mun niin sanotusti laitomaksi laskettava toiminta on ollut pääsääntöisesti denial of service -hyökkäyksiä. DDoS-aksen konkreettiset vaikutukset liittyy siihen niin, että nettipalvelut menee alas. Saattaa olla vaikka joku maksujärjestelmä, niin sillä voi olla jonkunnäköinen tämmöinen interface, joka yleensä on piilotettu. Jos tämmöiseen pääsee käsiksi, niin sit voi ehkä laittaa alas maksujärjestelmän. Täällä kotimaassahan me havaitaan tätä koko aika. Viimeksi eilen mä huomasin häiriöitä omissa pankkipalveluissa. Ja no, me ei tiedetä varmasti mistä ne häiriöt johtuu, mutta tällä hetkellä niin jäljet johtaa syntytehtaalle. Mikä mulle ensimmäistä kertaa nostettu isoja moraalisia kysymyksiä oli se, kun ilmoitettiin, että oli onnistuttu tämmöisessä iskussa, missä pystyttiin hakkeroimaan junaradan vaihteita. Ensin sä ajattelet, että mahtavaa. Sieltä tulee joku ammusjuna ja me vaihdetaan tuosta vaihe ja se vaikutus voisi olla positiivisesti tosi suuri, mutta missä tiedät, että se on ammusjuna? Entä jos onkin matkustajajuna? Silloin kun mä oon mukana tämmöisessä operaatiossa, niin siinä on aika paljon asioita, mitä pitää miettiä. Ihan ensimmäinen ja kaikista tärkein asia koko aika on ihan OPSEC, eli Operational Security. Sun pitää pystyä peittämään oma IP-osoitteesi, oma henkilöllisyytesi ja myöskin olinpaikka. No, syttyykö se? Totta kai se syttyy. Perkele. Totta kai ihmiset lähellä on huolissaan, että onhan kaikki niin kuin ok ja eihän sulle vaan käy mitään. Välillä se miettii, että pitäisikö olla vielä varovaisempi. Niin. Sä nyt ehkä ryhdy toimeen aika päättäväisesti, sit kun saat jonkun idean ja sit sua ei kyllä hirveästi mikään pidättele, mutta tota... Aha, ja kun sitä siitä laittaa korvia tikkuun, ehkä mäkin voin maistaa yhden tommosen. Saat maistaa. Tää on kummallisen tuntusta tämmöstä lötkyä. Mistä tää oli tehty? En mä tiedä, onks tää jotain herneproteiinia tai jotain? Herneproteiinia? Nee. Että tää on niinku hernekeittoa makkaran muodossa.
Itse Army of Ukraine. Kysymys siitä, miten se toimii, on itse asiassa yllättävän haastava, koska siis se iso kysymys sen alkuun oli, miten me saadaan se toimimaan. Mitä suuremmaksi nämä tietyt ryhmät ja jutut kasvaa, niin se suurempi todennäköisyys on, että siellä on myöskin vihollisen toimijoita. Mä sain itsekin joitakin semmosia DM:iä, jotka mä niin kuin tulkitsin, että nämä vois olla vihollisen yrityksiä ikään kuin onkia multa jotain tai jollain tavalla huijata tai jallittaa mua. Toisen kerran, kun mun otettiin yhteyttä vähän epämääräisesti, niin siinä kohtaa mä päätin vaan, että okei, on parempi nyt jättää tää isompi ryhmä pois ja keskittyä pienempään, missä tietää, että homma on turvallista. Se pieni porukka, missä mä oon näitä operaatioita tehnyt, niin se yhdistyvä tekijä on tietenkin se, että se tulee jollain tavalla IT-alalta. Tähän porukkaan kuuluu myös läheisiä, kuten mun oma tyttöystäväni. Se on ihan hyvä yhteinen harrastus hakkeroida näitä Kremlin sivuja, että moni parisuhdeterapeutti voi sitä ottaa hyvän vinkin. Mä näen sen hakkeroinen oikeasti vähän niin kuin, että mä menisin töihin. Näissä operaatioissa on sellainen luonne, että niistä puuttuu se pauke ja gloria, että siellä on jotenkin liiankin seesteisenä monesti istuu siinä koneella sitten, kun miettii myöhemmin, että mikä se tilanne oikeasti on. Kohta Norja. Pohjan syönti. Ajattelit sä pitää lumoa tai ottaa etäisyyttä myös tähän? Kyllä mä ajattelin ja toivon mukaan pari viikkoa voi laittaa Twitterin kiinni, ettei sillä pääse tapahtumaan mitään niin ihmeellistä. Joo. Tärkeetä pitää sitä omasta kuupastakin huolta, ettei anna niiden tilanteiden tulla ihan joka paikkaan. Pitäisikö niin? Tietysti meillä on kaikilla se maailman helpoin vaihtoehto olla tekemättä mitään. Mua se vaihtoehto, mua se häiritsee. Mä haluaisin, että ihmiset ymmärtäisivät, että sun ei tarvii hakkeroida, ollaksesi osa tätä. Koska yksi isoimpia aspekteja tässä koko tilanteessa on informaatiosodankäynti. Ihmiset on osa sitä rintamaa, kun he toimii tuolla sosiaalisessa mediassa. Koko ajan meitä yritetään pelata toisiamme vastaan. Kattokaa niitä persoja, kattokaa niitä vassareita, niitä kokkareita, bla bla bla. Kaikista tärkeintä on se, että tavallinen ihminen olisi resistantin yrityksille vaikuttaa. Ministeri Tuppurainen vastaa nyt. Niin, arvoisa puhemies, kiitos. Kiitos mahdollisuudesta. Mitäs tää ystävys? Tämä on nyt aina pari. Kohta on varmaan ilmestyy joku. Jet. Jet. Meidän omia kansalaisia. Russia. Tämä on käsittämätöntä kehitystä. Mä en vieläkään koe tuntevani niin kuin vihaa venäläisiä kohtaan. Mä oon itse jo pienenä lukenut kaikki Dostojevskit ja Tolstoit ja jopa ajatellut olevani jossain meri russofiili. Mutta se pettymys siitä, että jotkut poliittiset toimijat, tämmöiset Euroopan suuret kihot ja muut, mihin on itse uskonut tosi paljon,
ja jotka on sitten niin kuin jotka ei ole pystynyt tunnistamaan tätä Ukrainan tilanteen vakavuutta edes sen alettua, niin se on kyllä suututtanut todella paljon. Jos mä joskus tästä vielä vanhaksi papaksi ehdin ja kiikkustuolissa mökillä kiikun ja lapsi kysyi multa, että no mitä teit silloin, kun tää asia tapahtui, niin ehkä mä en kerro mitä mä tein, mutta mä voin ainakin sanoa, että mä tein jotain.